No niin, nyt tässä valmistuu tällaista sapuskaa. Tämmöistä sapuskaa valmistuu tässä ja... Ja sitten sen kanssa mä olen laitettu siihen vähän tuommoista sinne joukkoon. Ja sitten on tämmöistä sapuskaa tällä kertaa. Ei muuta kuin nyt herkutellaan ja näihin viikonlopun tunnelmiin. Hyvää viikonloppua kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Tähän maistuisi varmaan sullekin.